Joo, ai jaet, meillä on taas sijaa. Tämä biisi on tavallaan virtee, mutta sitten tässä on kuitenkin tietty sumuisuus, mikä vähän häiritsee tätä kuuntelemista. Ja sitten tosiaan laulutyyli. Se on edelleen epäselvä. Vähän kuin siellä olisi osittain suu kiinni, tai sitten siellä on suussa jotain. Mieleen tulee joku mansikka tai jotain sen kokosta. Ja sitten Sanneli Erre, tämä biisi, oli minun mielestä kuitenkin tämän levyn soundillisesti parhaat biisejä. Sanat on ihan jees. Tässä koetetaan tuoda jotain sanomaa, mutta tämä alkaa aika generisesti silleen, että hei Amerikka, kato peiliin, sä et ole täysin pukeutunut ilman sun hymyä. Sä voit pukeutua Gucciin, Chaneliin ja sun kengät voi olla krokotiiliin, mutta et ole täysin pukeutunut ilman hymyä. Ja kertsi on myös vähän parempi, mutta ei se ihan täydellinen ole. Siinä sanotaan about niin, että jos et seiso minkään puolesta, menetät kaiken. Ja jos seisot jonkin puolesta, saatat saada sen, mutta et ole täysin pukeutunut ilman sun hymyä. Alkupuolella oli siis tosissaan vähän generinen ja tavanomainen, mutta siinä tulee kuitenkin sanoma ilmi. Mutta sitten biisin loppupuolella on vähän... Tuntuu siltä, että ikään kuin kirjoittajat on luovuttanut ja kirjoitti nopeasti jotain, koska siinä puhutaan jotain tulen sytyttämisestä tai kipinä sytyttämisestä ja siitä, miten elämä sujuu leikkien. Tämä kappale, ihan niin kuin Chandelierkin, on keinuva, mutta näissä on se ero, että tämä on niin utune ja sumune, että vaikka tässä on piristävä sanoma, niin tämä ei tempase samalla tavalla mukaansa. Aina silloin tällöin kuuntelee, niin tämä on ihan ok biisi, yksi biisi muiden joukossa. Mutta jos tätä kuuntelee useamman kerran päivän aikana tai putkeen pahimmillaan, niin tämä alkaa käydä raskaaksi ja ärsyttää jopa. Toki siellä on originaali tyyli, mutta se ei toimi aina. Tämä kappale ei toimi yhtä hyvin kuin Chandelier. Mutta mikä tässä kappaleessa toimii, on tämä kohta. Tuo oli miellyttävä yllätys. Ja vaikka se tuli yllätyksenä, se ei kuitenkaan katkaissut tai rikkonut tätä biisiä, mikä oli ihan hyvä juttu. Mutta se ei pelasta tätä koko kappaletta. Minun mielestä jos tämän olisi laulanut joku muu, vähän kirkkaampi äänisempi, ja jos soittimet olisi myös ollut vähän kirkkaampi, niin tämä olisi saattanut taustaosalta saada jopa nelosen luokkaa. Tämä on kuitenkin ihan hyvä melodia näin, mutta kaikki filterit ja siinä on epäselvä laulutyyli vähän pilaa sitä. Sija saa ainoastaan 2/5. Tässä kappaleessa on siis tavallaan sisältöä, mut olisi toivonut, että siihen olisi panostettu enemmän. Eka sae oli ihan jees, toinen oli vähemmän jees ja kolmas kuulosti siltä, kun olisi jo luovutettu. Ei hyvä, 2/5. Ei tämä nyt ihan täysin epäonnistunut biisi ole. Tässä on kuitenkin joita taiteellisia elementtejä, joita pystyy arvostamaan. Mutta tässä on tosissaan sekin puoli, mikä pitää ottaa huomioon, että useamman kuuntelukerran jälkeen tämä tosissaan alkaa puuduttaa ja jopa ärsyttää. 3/5. Tässä biisissä siis on sanoma, ja sen takia melkein tekisi mieli painottaa sanoja yhtä paljon kuin tunnelmaa ja taustaa. Mutta kun minun piti lukea netistä, toisen ja kolmannen sekä sanat, koska minä en saanut sijaan laulutyylistä selvää. Olkoonkin, että se on sijaan se laulutyyli. Mutta kun jos biisit vedetään nimenomaan laulu ja tyyli edellä, ei niinkään sanat edellä, niin emme voi painottaa sanoja. Me painotaan tunnelmaa ja taustaa ja arvosanaksi tulee 2/5.